Tuloa lauteille Tere Sammalahti kokoomuksesta ja Uudeltamaalta ja kaikkea muuta tällaista, mistä hän kertoo meille ihan juuri kohta lisää. Eli esittelypuheenvuoro aloitan. Tere Sammalahti Uudeltamaalta kokoomus 169. Ekomodernistien perustaja ja sen Merituuli ei taida täällä olla paikalla, vaan aika huomannut. Merituuli aikanaan pyysi mut siihen legendaarisen kokoukseen Helsinki-Vantaan lentokentällä, jossa tämä järjestö sitten perustettiin. Ja Meri aikanaan kysäsi mua Messengerissä, oli saanut mun entiseltä työkaverilta vinkin, että tätä jätkää saattaisi kiinnostaa. Sain tämän Ekomodernist Manifeston sitten paluupostissa Meriltä luettavaksi ja mietin, että miksi tätä juttua ei ole tehty aikaisemmin. Että tähän on loistava systeemi ja hyppäsin sitten tähän kelkkaan aika lailla empimättä. Mutta jotta emme ihan selkään taputteluksi, niin tämä on varmaan nämä ydinvoimat ja muuta aika no-brainer meikäläisille. Suuri osa meistä tietää paljon biologiasta, paljon siitä, miten maailma toimii, energiasta, tehosta ja näin päin pois. Mutta mä oon ehkä enemmän semmoinen talousasioita, yritän pitää mahdollisimman paljon yllä, koska me ollaan paalutettu tai kyllä aikaisemminkin ekomodernistien workshopeissa, että talous on kuitenkin se kivijalka, jolle ympäristösuojelu rakennetaan. Ja mun mielestä siitä huolimatta, että ilmastovaalit on sinällään hyvä teema, niin meidän pitäisi puhua myös paljon taloudesta, koska niin kuin kaikki tietää, niin köyhissä maissa, joissa ihmisillä on liian nälkä tai liian huono olla, niin ympäristönsuojelu jää aina sitten kakkoseksi niille inhimillisille tarpeille. Mutta mä tiedän, että liberaalipuolueen, piraattipuolueen yleisesti ottaen varmaan kaikki allekirjoittaa nämä teesit, enkä mä nyt niistä sen enempää haluaa keskustella. Mutta hieman vielä lisää itsestäni, niin mä työskentelen SRV-rakennuksella, rakennan nyt Espoonlahden metroasemaa ja on tehnyt urani erilaisissa rakentamisen suunnittelu- ja konsulttitöissä. Olen oikeastaan istunut kaikilla puolilla pöytää myynnissä, suunnittelussa, pääurakoinnissa, urakoinnissa ja niin päin pois. Ja siinä se mun ydinosaamisen alue on ja sanotaan nyt näin, että kun tätä on reilu 10 vuotta kateeltu ja niin kuin Teakin sanoi, niin kun ihmiset tekee vääriä asioita ja vääriä päätöksiä, niin mulla tuli samasta syystä aikanaan kipinä politiikkaa ja sen takia mä oon nyt tässä. Mutta politiikka on se mun intohimo ja jos siitä joskus mulle palkkaa maksataan, niin se on kiva, mutta kyllä mä tätä ilmaiseksikin teen, niin kuin oon tehnyt tähänkin asti. Hyvä, kiitoksia. Sinä kun oot näitä talous- ja markkinamiehiä niin sanotusti, niin ehkä aloitetaan siihen liittyvällä pohdinnalla. Eli meillähän on tämä sähkö- tai energiamarkkina niin sanotusti dereguloitu tai vapautettu tai mitä nyt sitten haluaakaan käyttää, mutta sitten me ollaan kuitenkin ajauduttu sellaiseen tilanteeseen, että melkein kaikki uusi tuotanto, ehkä ydinvoimaa lukuun ottamatta, rakennetaan jonkinnäköisen ilavitkuttimen avustuksella, eli on jonkinnäköinen tuki tai muu, et markkinan ei edes anneta niinku toimia. Niin mitä tehdä? Pitääkö meidän poistaa tuet vai tukea kaikkea vai kansallistaa koko roska vai mikä olisi niinku, mitä sulla olisi ajatuksia tähän niinku energiainvestointiympäristön kehittämiseksi? Joo, tämmöinen helppo ja hyvin yksiselitteinen. Tähän tulee yhdessä lauseessa. Kyllä mä tietenkin markkinaliberaalina niin ajattelen, että tukihimmelle, että varaan rakennettu järjestelmä ei tule kestämään oikealla tavalla, eikä se rakennu oikealla tavalla. Ja silloin kun tämän tyyppistä, sekin on regulaatiota sinällään, että tuetaan. Ja silloin kun sitä puretaan ja markkina normalisoituu, niin silloin tulee aina niitä kasvukipuja, joita ilman tietenkin jää tässä, jos tehtäisiin koko homma alusta lähtien hyvin ja oikein. No hiiliveronet on varmaan aika itsestäänselvä asia ja ympäristöpäästöjen verottaminen. Ehkä hiilivero siinä mielessä on niin kuin väärä termi, että se fokusoituu hyvin pieneen osa-alueeseen, että ympäristöhaittoja on monenlaisia, eikä pelkästään niin kuin hiilidioksidipäästöt tai
tai tehtaan piipusta tulevat jutut tai auton pakopotkusta tulevat saasteet on ainoa asia, mikä liittyy tavallaan fossiilisten käyttämiseen. Mut tuo, mistä nyt puhuttiin äsken, säätövoimatarve ja olet Jyri siis täysin oikeassa tässä, että me ei pystytä pelkästään muutamalla vähäpäästöisellä vaan kaikilla, ja sitten me tarvitaan se säätö. Ja niin paljon kuin mä haluaisinkin nähdä Suomen joet virtaamassa vapaana, niin tosiasia varmasti on se, että useampi suomalainen joki tulee olemaan vielä vuosikymmeniä kahlittu padoilla. Mutta se on se ympäristöystävällinen tapa, tai no sanotaan vähäpäästöinen tapa, eihän se ympäristöystävällinen sinällään ole. Mitä? Loppuko mulla aikaa? Mutta se, että ehkä yksi semmoinen hyvän regulaation ja markkinasääntelyn muoto voisi olla se, että tuulivoimatuotteet esimerkiksi tai yhtiöt, jotka myy tuulivoimaa tai myy tämmöistä voimakkaasti sään mukaan vaihtelevaa tai vuoden ajan tai päivän ajan mukaan vaihtelevaa energiaa, niin heillä olisi myös tiukka velvoite korvata se jollain vähäpäästöisellä silloin, kun sitä tuotantoa ei ole. Ja sehän tarkoittaa tietenkin sitten todennäköisesti vesivoimaa meillä, ellei me nyt siirrytä sitten jonkinlaisella pikaisella aikataululla esimerkiksi vetytalouteen. Mutta olisipa mulla jonkinlainen lopullinen totuus siihen, että minkälaiseksi tämä järjestelmä oikeasti täytyy rakentaa, niin ikävä kyllä en pysty sitä tässä vaiheessa teille kertoa. No, haastan kuitenkin tuohon, että ehkä sinä kuitenkin pystyt kertoa meille sitä, että mistä lähtökohdista. Siis, mä olen ihan sama, multa on kysytty, että no mikä sen energia, miksi nyt sitten pitäisi olla. Sitten mä olen sanonut, että nyt riippuu ensinnäkin siitä, että missä sä nyt satut olemaan tosi paljon. Onko sulla Norjan vesivarat vai jotain muuta. Mutta tuossa on ehkä nyt justiin se, että millä lähtökohdilla sä lähtisit niin kuin sitä systeemiä sitten rakentaa. Me tiedetään, että monet energialähteet tällä hetkellä ulkoistaa kustannuksia. Esimerkiksi fossiiliset polttoaineet ja ylipäätään polttoaineet niin kuin pienhiukkasten ja ympäristömyrkkyjen muodossa, mutta myös niin kuin ilmastonmuutoksen kautta tuleville sukupolville ja näin poispäin. Sitten toisaalta mä niin kuin väitän, että meillä on jonkin verran evidenssiä siitä, että tällainen vapaa markkina, jossa NS-kapitalistit eli yksityinen raha rakentaa sitä infraa, ne käyttää sen verran kovia tuottovaatimuksia ja diskonttokorkoja, että voi olla, ettei kauheasti mitään ydinvoimaloita rakenneta, vaikka ne olisi niin kuin tulevien sukupolvien näkökulmasta kuinka hienoa, koska eihän nämä, se Excel kertoo, että mikä se net present value, mikä se nyt onkaan suomeksi, siis nykyhetken nettoarvo. Netto nykyarvo, kiitos. Sille laitokselle on, ja jos se näyttää huonommalta kuin joku toinen, niin sitten sitä ei tehdä. Sehän riippuu siitä diskonttoprosentista ja muista, mitä siellä käytetään. Niin. Pohdiskelen. Joo, nämä on helppoja kysymyksiä. Ei siis, kyllähän tähän ajatus löytyy. Mä luulen, että mä joudun pikkusen niin myymään tässä asiassa siinä mielessä periaatteita, että vaikka onkin vahva markkinaliberalismin kannattaja, ok, puhuit kapitalismista ja näin päin pois, ja kyllä mä tuossa ilmastomarssilla, niin oli pakko ottaa se oma lippu alas, koska en mä pysty tuommoisten ihmisten kanssa niin omalla naamalla edustaa, että sanotaan nyt näin, että tutti niin, että deodorantti petti tuossa marssin aikana, mutta siis että kapitalismi alas ja näin päin pois, en allekirjoita. Mutta kyllä mä sen uskon, että jos me tehdään hyvää regulaatiota, me asetetaan hiilelle ympäristöpäästöille asetetaan ne haittaverot ja katsotaan sen jälkeen, mihin markkina kehittyy, niin mä uskon, että varmaan se fossiilisten entiin ja ehkä 20-30 viimeistä prosenttia tavallaan, mikä pitää puristaa sitä markkinoilta ulos, niin se me joudutaan todennäköisesti tekemään kuitenkin valtiojohtoisesti tavalla tai toisella. Niin kuin sanottua, kamera kiinni. Mutta mä luulen, että se on vaan niin siinä mielessä ikävä tosiasia, että esimerkiksi jos ajatellaan vaikka ydinvoimalla säätämistä, niin kellään muulla ei ole mahdollisuutta ottaa takkiin siinä kuin valtiolla käytännössä. Että se on se viimeinen tavallaan, kaikki tietää, että missä tahansa projektissa viimeiset 20 pinnaa vie 80% vaivan näistä ja näin päin pois. Tämmöisenä helppona myrkkisääntönä. Niin kukaan yksityinen toimijahan ei tule ikinä semmoista turpasaanaa ottaa taloudellisesti, joten se jää todennäköisesti veronmaksajien kontolle. Mutta se on se hinta. Voitte kun mestarilla nyt harmittaa.
tuukko nää puhumaan tänne. Niin tota... Kiitos. Fiksumpia juttuja kuin allekirjoittaneella. Niin, jos se tarkoitus ja kun sen tarkoituksen pitäisi olla fossiilisista irti pääseminen ja energiajärjestelmän dekarbonisaatio, niin se on vaan niin kuin todennäköisesti pakko siinä vaiheessa pistää se meidän veronmaksajien kontolle, mutta mun mielestä tavoite on niin jalo, että tota, se, sen verran pystyy markkinaliberaalikin antaa periksi. Mutta alkoholi maitokauppoihin. Kiitoksia Tere. Tää oli varmaan ajanpuitteissa tässä, niin et sanonut yleisökysymystä, mutta sait multa kaksi kysymystä, niin se on ikään kuin parempi kuin... Me ehditään jutella kyllä. Niin, kyllä. Joo, teidät voi tietysti tilaisuuden jälkeen käydä haastamassa ja kysymässä. Ja pienet aplodit, jos... Kiitos. Hyvä. People have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.